Huomenta kaikille. Talvi on tullut. Rytäkällä täällä on ihan kylmä. Ja mulla on nyt jäänyt, kuten huomaat, viimeisin video, minkä mä oon upannut siitä pikkusen muutamisen päivää. Ja mä oon luvaillut tässä nyt vlogia tulemaan teille. Ja niin mä aionkin. Mutta tämä talvenen kylmä kankeus on nyt saanut mut vähän jumittumaan, niin mä pyrin siihen, että mä uppaan noita videoita viikonloppuisin, kun mulla on enemmän aikaa kuvata niitä sen sijaan, että kun mä vietän sen 8 tuntia töissä ja mä aina herään sieltä niinku partti ennen töihin lähtö, niin mä en kerkeä aamullakaan oikein mitään tehdä. Vihaan tää kylmyyttä. Herranen aika. Tosiaan viikonlopuksi mulla löytyy aihe ja blogi, jonka mielipidevlogi tulee olemaan taas vaihteeksi. Mulla alkaa nyt kädet tärrettävä, niin saatana kylmä. Mutta mielipidevlogi aiheena tulee olemaan uusavuttomat nuoret. Jos nyt yhtään kolahti, niin valmistautukaa siihen. Kylmä. Tai nähdään viikonloppuna. Moi moi.